No lopputulos tässä projektissa on, voi sanoa, että ehkä jopa pikkusen parempi kuin piti olla, että kaikki hoituu aivan loistavasti. Mä olen Vesa Lehtinen ja asutan tässä Jyväskylässä perheeni kanssa tämmöistä 60-lukulaista rintamamiestaloa. No tässä meidän remonttisuunnitelmassa oikeastaan tämä piharemontti ja salaojatyöt on ollut vielä semmoinen roikkuva elementti ja nyt sitten päätettiin tänä keväänä, että nyt on se vuoro. Olennainen syy oikeastaan päätyä salaojakymppeihin oli se, että päästiin sellaiseen sopimukseen, että tehdään paitsi salaojatyöt, niin tehdään sitten myös vähän piharemonttia ja vaan saatiin yhdeltä luukulta kaikki ja yhdellä sopimuksella tehtyä sekä salaojat että pihat. Oikeastaan tämä koko projekti tapahtui aika sähäkästi. Voi sanoa, että noin viikon sisällä kaikki oli tehty, eli työ tapahtui nopeasti. Kaikki asiat sujuu aika lailla käsikirjoituksen mukaan. Työllä oli tekijänsä ja ammattilaiset asialla. Pihasta tuli erittäin hyvä. Saatiin siitä sen näköinen, että ollaan taas niin sanotusti 2000-luvulla tämän talon ulkoisen hapituksen osalta. Talossa on kaksi tärkeää asiaa, katto ja salaojat, niin nyt molemmat on kunnossa. Siinä mielessä niin kuin semmoinen perusturva siitä, että talo vastaa kaikkia nykyajan vaatimuksia. Mä uskon näin, että talon arvon säilymiseen tällä salaoja-asialla on erittäin iso merkitys. Uskaltaisinkaan mä sanoa, että poikkeuksellinen tämmöinen rakennusprojekti tai saneerausprojekti, että kaikki meni aikataulun mukaan ilman suuria yllätyksiä.